Tuli käytyä tuossa kaverin kanssa viime viikolla ajamassa vähän kotareilla, ajettiin se 1800 kilsaa 3 päivää, eli siinä yksi päivä oli lepoa ja eka päivä ajettiin se 1000 ja kotimatka oli 800 kilsaa ja tätä tarkoitus oli ajaa se 1000 mailia, mutta se nyt ei oikein lähtenyt supermotolla. Joka tapauksessa mä oon ottanut sieltä se hyvän renkaan pois alta, eli sillä hyvän renkaan laittu se 1800 ja mä laitan sen nyt sitten tämmöisen niin sanotun polttokumin alle, niin on vähän mukavempi sitten, tiettikö, ajella tossa ja käydä kaverin kanssa vähän mopoilla, niin kyllä mitä mä meinaan, eli toi pitäisi heittää tonne alle seuraavaksi katsoa, kuinka paljon sitten ketjut nappaa kiinni tohon, eli se on 180 leveä, voi olla ketjut vähän piukeella, mutta en tiedä, kai se sinne jotenkin menee. Katsotaan, jos tää saa vielä jotenkin kivasti paikalle, eli tää on 5 tuuman levyinen vanne, se on vähän niheä heittää tonne, mutta kyllä mä luulen, että se menee ehkä. Täytyy tälle ikään kääntää tästä jarru yli, näin. Se olla kauheasti naarmuttamatta vannetta, se ei ole muuten fresh. Joskus tällainen 180 menee ihan ilman ongelmia ja välillä ei sit taas millään. Jäi päällä hyvin vahvasti, että ottaa ketju muuten kiinni tohon, eli tätä joutuu sitten vähän lamellilla aikaa tosta varmaan siistimään. En oo ikinä ennen kaventanut tällä tavalla rengas. Mä luulen, että mä vedän loppumatka kyllä puukolla. Meinaa siis joo. Olis pitänyt siis tajuta vetää tää oikein kunnolla ennen kuin rengas on vanteella. Ja varsinkin ennen kuin se on pyöräs kiinni, ettei tulis vanteeseen nyt jälkeen kiinni tota. Siis mä oon kyllä leikit aika amatööri näissä pomperointihommissa meinaan. Siis mä tiesin, että sitä pitäis vähän kaventaa tota, mutta mä ajattelin, että no ei siinä, että kaventaa silloin kun rengas on jo vanteella. Mutta aika varmasti saa vetää, että ei vahingossa vannet naarmuttaa. Eli ensi kerralla, jos on liian leveä rengas, niin mä kyllä kavennan sen suosiolla tossa lattialla. Mutta ei sitä kuulkaa sopi muuten kuin tekemällä. Pienen soundcheckin siitä vois ottaa tässä pihalla. Ja tosiaan pyörä on vielä aika ryönäisessä kunnossa, tuli ajettua 1800 kilsaa tossa. Viime viikolla meinattiin vetää se 1000 mailia vuorokauteen, mutta eihän sit tullutkaan sit mitään. Hyi vitsi, täällä pihalla on muuten kylmä, en mä kyllä taidakaan mennä tonne teepaita päältä, täällä tulee viileä. FMF mähän on puhunut tähän koko kevään, mutta kun se maksaa vähän yli 500 €, niin täytyy tässä tosiaan katsella, missä kohden sen saa. Mut mulla on tosiaan toi matkalaukku, tai siis mikä mulla on tässä takana ollut, kotona semmonen laukku, niin se on palannut aika pahasti kiinni. Noi on niinku Rooman reissulta nää jäljet, ja nää tuli sitten täältä viimeisimmältä reissulta, eli Tää käy aika kuumana, koska tää hieman kuristaa tää putki, se on semmonen kipinäsijäppari, ja joku muu sisällä se hieman kuristaa, se lämpiä aika paljon tää änkkä, niin no, joo, se on sellaista. Joka tapauksessa muutenkin tää pyörä on vielä aika likane, täytyis tää nyt sitten putsata, ja en tiedä näkyykö, mutta tuolla on vähän jotain tommos, miksi täällä on kärpäsiä tai jotain, mistä noinkin on tonne tullut? Ja täällä on kans jotain ihme kärpäsiä, ei oo hyvä juttu. Mutta joka tapauksessa FMF:ää siihen tarvis. Tai sitten vaihtoehtoisesti, jos nyt ei vielä viikkorahat riitä, niin vois pestä nää kunnolla hiottaen keskiosa, maalaa sen mustaksi ja kiillottaa kärje. Sillä pääsee aika hyvin liikkeelle. Mutta tässä on mun mielestä silti ihan siedettävät soundit kuitenkin tässä niinku vakio änkäs. Kuunnellaan sen nyt tähän väliin. Kotarissa on onneksi virtalukko, se on ihan kätevä ja tuolta lähtee sitten napista käyntiin. Oho, mulla on tää laukun kiinnike, niin se vähän, sille käy vähän traagisesti. Sammu. Mä en tiedä, tuleeko se video tai ilmi, koska tää ei kuulosta yhtään miltään. Mut siis joka tapauksessa pikkuhiljaa tuota alkaa ne villatkin lämpiämään ja palamaan pois, kun täällä ajelee vähän sutii. Eli toisin sanoen, tossa kyllä pikkuhiljaa on vähän kovemmat äänet kuin mitä siinä vakiona oli. Eli siinä mielessä vähän parempi ja mukavampi katuhommi. Eli siis mullahan on vuosimalli 22 KTM, mä täällä on ajettu 28 tuntia ja katsotaan missä kilsat on siinä, eli 7800 kilsaa, niin se on ihan hyvä määrä mun mielestä 22 500. Eli on täällä pyörään tullut ajettua ja kyllä se on sen näköinenkin, että sillä on tullut ajettua. Eli no, joka tapauksessa vähän sutikumia alla. Ja nää täytyisi tosiaan vaihtaa nää vilkut täältä pois, mutta mulla ei ole vielä uutta vilkkureilettä. Et sit kun mä saan uuden vilkkureileen, niin sen jälkeen voi vaihtaa nää pallovilkut pois ainakin takaa. No, ehkä edestäkin. Ei ne nyt niin siistit oo. Siis kyllähän niinku toimivat toi joo ja vähän pidemmän reissuus on mukava, että vilkut on ja näin, mutta en tiedä. Kyllä sitä pitäisi vähän tuunata, eli siistimät vilkut, FMF-ränni. Vähän ehkä kapeampi sutikumi, niin se ei ottaisi ketjuihin kiinni ja näin, mutta joka tapauksessa, ja pestä se kannattaisi, mutta kohta alkaa varmaan sataa vettä kaatamalla, niin ei tarvita pestä nyt tähän väliin.